tervetuloa uuteen EMTP Enduro Journey -jaksoon. Ja nyt on se H-hetki ja ehkä semmonen asia, mitä on otettu kyllä se vuosi vähän ylikin ja reenattu ja hikoiltu ja kaikki. Nyt ollaan Kalpalinnassa tässä Hämeenlinnan lähellä. Tultiin tuossa jo eilen illalla Petterin kanssa tänne paikoille ja oltiin tuossa Hämeenlinnassa yötä ja päräyteltiin sitten tuohon Kalpalinnaan. Eli ensimmäinen osakilpailu ajetaan tänään ja parin tunnin päästä. Mutta tässä aamulla on ennen tuota osakilpailua muutamia juttuja, eli ilmoittautumista tarvitsisi käydä varmaan tekemässä ja myöskin sellaista nopeita tsekkausta pyörälle ja muulle vastaavalle, että kaikki on kunnossa. Ja ennen kaikkea keskittyisi itse kilpailuun. Ja siellä on myöskin ohjaajakokous tulossa. Pääsette sinne messiin katsomaan, miltä se homma näyttää. Ja sen jälkeen sitten lähdetään ihan ensimmäisenä starttiin. En ole siis koskaan ajanut MTP Enskaa niin kuin kilpaa. Tää on minun elämän ensimmäinen startti. Niin lähdetään katsomaan, miten tää kisapäivä lähtee käyntiin. Ennen kuin mennään tuonne ilmoittautumaan ja muuta, niin siis aikaisempaan verrattuna niin vaihoin vähän pitävämmät renkaat, eli nuo trailirenkaat ei ehkä ollut omaan mieleen se pitävin osa, niin vaihoin sitten pikkasen karkeampaa nappulaa tuohon. Ja iskarisäätöjä tuli sitten tuossa ennen kisaa itse asiassa haettu jonkun verran ja tehtyä, että saa sitten oikeanlaisen takaiskarin. Etunen on ollut hyvä ihan koko ajan, mutta takaiskarin kanssa on ollut vähän hässäkkä, että se ei lyö sit pohjaa asti. Tässähän päivän aikana kerkee sitten jonkun verran säätää, eli me ajetaan kaksi kierrosta. Ja tuota, SM-luokka ajaa kolme kierrosta ja sitten Challengerit ajaa kaksi kierrosta. Ja tuota, minä kun lähden siihen Challengeriin, niin nyt me ajetaan sitten vaan kaksi kierrosta. Ja 6 EK:ta on tänään tässä tämän päivän osakilpailussa. Kim, mikä meininki? Ensimmäinen osakilpailu. Aika hyvä meininki. Siellä teltat kohoo ja keli tulee oleen jopa liian kuuma, voiko näin sanoa. Mutta on hyvä meininki ja kaikki jukot on rivissä, vaikka oli vähän lenssua viime viikolla. Latvalan Miika ja sitten Husqvarnan puolelta Salmisen Juha oli kipeänä, mutta molemmat tuntuu olevan nyt terveenä. Niin kaikki hyvin. Tämähän on niin kuin ensimmäinen kisa sitten, kun periaatteessa pääsääntöisesti koko tiimi ajaa tuolla uuden generaation kaskasilla, niin kaikki on ollut, mitä olette kerännyt testaa ja reenaa, niin tosi tyytyväisiä ja innolla kyllä odotetaan. Kuskeista huokkuu semmoinen tietynlainen innokkuus. Ei muuta kuin, eikö me sovittu, että rennosti? No rennosti, ja nautitaan. Totta kai. Hyvä. Nyt on ilmoittautuminen tehty ja ruvetaan tekemään sitten tämmöisiä virallisia valmisteluja. Eli laitetaan vannetarrat, että tiedetään, että vanteita ei ole vaiheltu eikä mitään. Lätkästään tänne vannetarrat kiinni ja varmaan pitäisi laittaa tuo numerolappu. Eli ilmoittautumisestahan nämä saapii nämä kaikki. Sinä ei tarvitse muuta kuin sanoa nimi ja sieltä tulee ihan valmis numero sun muuta, niin sitten täällä on tämmönen siakiksi sanotaan, eli tämmönen niin kuin ajanottolaite. Tää ottaa nyt EK-ajat sun muut tällaiset. Se on yleensä aika monesti, olen huomannut ainakin, että se löytyy täältä ranteesta, niin se on aika kätevä paikka sille. Lähti lähenne, miltä tuntuu? Mikäpä tässä. Ohjaajakokous pietty ja pelisäännöt luettu ja kaikille samat. Ja ehkä siinä sitten me ruvetaan vaan vetämään. Ei siinä mitään, pistetään tuosta vähän paitaa päälle ja lähdetään oottelemaan sitä, että lähdetään sitten tuonne lähtöalueelle ja sitten se on tekemistä vaille valmis. Eli kaksi kierrosta. 6 EK:ta per kierros ja siinä on sitten vielä lataustauko välissä. Oliko nyt ensimmäistä kertaa numerolapun kanssa feikisoissa? On, koska mä yleensä ollut siinä. Niin, vaihdettiin rooleja. Joo, me vaihdettiin lennosta. Joo, no niin katsotaan kuinka tää sujuu näin päin. Luultavasti huonommin. I guess we never know.
Se tuli yksi ylämäki vähän. Tämä on tiukka mutka. No en mä saanut siihen kerättyä mitään vauhtia. Okei, me tyhjennät tänne. Muuten ihan ok. Raskasta. Ei se tänne jo. Mihin sun tuli kolmonen mennä? Kolmonen! Täh? Oo! Niin, ensimmäinen kierros ajettu. Hattu päästä kaikille, ketkä tätä koskaan ajanut ja pääsee ajamaan. Aivan kauhia runttaistahan tuo oli. Ja niin kuin huomasi heti ensimmäisen ekon jälkeen, että aha, okei, no, nyt pitää vähän reilata. Että siellä tuli muutama tuossa ykkösekolla, niin yksi semmonen alamäki, ylämäki. Mutka. En ollut mitenkään valmistautunut siihen, että siihen pitää ottaa niinku vauhtia, että se nousee sinne ylös ja siihen ja ihan heti ensimmäisellä ekolle kävelemään ja niin tai juoksemaan se mäki ylös ja ukko puhki ja kaikki on muuta mukavaa. Kakkosekolla otin sitten aivan miehekkäät semmoset kuusikko etuperin voltit. Siinä tuli vähän kalustotappioita, mutta ne saatiin tuossa ainakin äsken korjattu. Kolmosella meinas tulla pikku pukli, kun se oli siis on vaan taidottomuutta. EK:t on kaikille samat ja muutama muukin on sanonut, että on vähän ollut raskaita tälleen näin niin kuin höntsäporukalle, mutta ei se mitään, sitä se pitää vähän ollakin. Mutta siinä oli niin kuin alamäki ja sitten maali oli semmosessa mutalikossa ja siitä kun lähdettiin ylös, niin hän ei saanut siihen minkäännäköistä vauhtia niin itselle ja työnsi sitten sen mää ylös. Ihan kauheet. Siis ihan hirveet. Terveisiä vaan Tuomakselle, että nyt meidän pitää varmaan vähän reinatottu voimaa ja hapeuttukykyä pikkasen lisää. Ei, siinä nelonen vitoinen meni vähän työnnellessä ja köntäessä siellä. Välillä vähän kylellä ja välillä vähän ei niin kylellä ja muuta, mutta kutonen oli mukava. Siinä oli muutama semmonen jyrkkä kohtuma, mikä oli pakko vähän tänään, mutta pari kertaa menisi eksyä, mutta se nyt ehkä on mahdollinen, että loppuviimeen sitten. Mutta nyt on meillä parin tunnin tauko, mitä tunti enää taukoa vähän alle. No sitten lähdetään uudestaan. On kiva. No, vaikka kuinka on helvetin raskasta ja kaikkea, niin on kyllä todella hyvä meininki. Vielä kakkoskierros ja kaloreita palo semmonen 1200. Ekassa kierroksessa. Aikaa en tiedä kauan mulla siinä meni. Tunti kaksi. Olisiko mennä? Kaksi tuntia. Tunti kaksi. Nopeasti meni kyllä aika. Mitä pitää? Välitankkaus ja kohta mennään uudestaan.
Joo. Se on siinä. Yhteensä 12 ekota eli 2x6. Loppu, tai tuo kakkoskierros meni kyllä huomattavasti paljon. Jotenkin itse varmemmin paremmin tietysti, kun ties mitä siellä on. Ja ekalla kerroksella varmasti jännitti siis ihan puhtaasti, ihan pirusti. Kun ei tiedä mitä sitä tulee vastaan. Eli tämä kakkoskierros oli siinä mielessä huomattavasti paljon helpompi. Kivempi oli niin kuin ajaa. Ja kyllä nyt luulee, että kello mukaankin se on ollut vähän helpommin. Hölömä ja ajoa virheitä ihan suoraan sanottu. Että niin kuin mutkissa, missä pitäisi mennä sisään, niin meni liikaa ulos ja sitten ollakin me tässä ja sen sellaista, niin ihan jonni jouta vähän tyhmää kokemattomuutta, eli kokemuksen puutetta. Mutta helvetin siistiä. Ei saa kiruota, mutta kun saapi. On niin hienoa. On kyllä fyysisesti ihan loppu. Kamerakin jäi tonne matkan varrella. Thanks dude! Kamerakin tippui siis tossa äsken. Tää on viimeisellä tossa. Viimeisen EK viimeisessä alamäessä. Niin kamera putosi ja tuli sillä kenollaan ja sekin tyhmä ajovirhe, eikä rohkeuttava ollut mennä, vaan sitä mäkkiä olisi mennyt ihan varmaan hyvin, mutta ei vaan ollut. Taas mutka pitkiksi, en uskaltanut mennä. Kamera tippui, me heitin siis tolle ruotsalaiselle kaverille ja näin siinä sitten miettii se toisena kanssa. Mutta otatta vähän happea sitten. Joo, joskus loppuun läpi, nyt on vähän rankkaa. No nyt on elämä. Ensimmäinen endurokisa ajettu. EMTP endurokisa vielä tarkemmin sanottuna. Niin huhhuh, vieläkin hengästytty. Vaikka tässä oli pieni tauko tossa ja otettiin vähän jo happeakin ja pakattiin kamantin alla just lähtökuopissa, mutta oli kyllä siistiä. Vitsi, vaikka aika oli jotain 40 jotain ja seuraava oli sit niinku 2.8-2.9, niin aivan sama. Tää oli helikkarin hieno kokemus ja kyllä ihan tosi mielellään jatkan tätä kautta tässä eteenpäin ja seuraava osakilpailu oli tää nyt sen verran siistiä ja ennen kaikkea kiitos kaikille, ketkä ajoo meikäläisen kanssa, koska meillä oli Challengerin luokassa niin todella hyvä meininki silleen, että tuolla kun oltiin pätkillä ja siirtymillä ja muilla, niin juteltiin ja speksailtiin vähän, että hei, tuo olisi voinut ajaa tolla tavalla ja tuo olisi voinut ajaa tolla tavalla ja sitten oli hyvä kannustava meininki ja tää on niinku tää on hullun siisti yhteisö, eli tervetuloa kaikki tänne ajamaan. Tää oli ihan todella hienoa ja hauskaa. Kiitos Kaskasille, totta kai tässä vaiheessa. Kiitos Jokolle huippukamppeista, aivan uusilla Jokon kamoilla sai ajaa, niin se oli kyllä aina mahtavaa. Mahtavaa, mutta eipä siinä mitään. Sittenhän se on pari viikkoa ja seuraava osakilpailu Laajiksessa. Ja näillä me mennään. Nähdään kahden viikon päästä.